Kohta se lähtee muuten tämä Etpini-poka kävelee. Katokkepa nyt. Katokke. Nyt alkaa olla kävelyt lähellä jo. Niin. Alkaa jo olla kävelyt lähellä. Alle vuosikkana se taittaa tämä kaveri kyllä lähteä kävelemään. 10 kuukautta on nyt. On se pari muutamia askelia jo ottanut, mutta ei se kaakana. Nyt ei ole enää kaakana, kun lähtee kuule liikenteeseen Edwinin poika. Niin. Lähet kävelemään kohta. Niin. Niin. Sillä lailla. Kävelyhomma.